joo. Hollywood!
pois mun internetistä! Hollywood, pois mun internetistä! Hollywood, pois mun internetistä! Hollywood, pois mun internetistä! Hollywood, pois mun internetistä! Ja sit se on, kun se on ite sellanen, et se ostaa kaikki leppat. Биореактор сразу. Это переработка. Where the guys were like, hey, look, it's going on. Let's see going on. Let's follow. Eli olemme täällä paikan päällä vastustamassa väärentämisen vastaista kauppasopimusta eli ACTAa. Olemme täällä vastustamassa väärentämisen vastaista kauppasopimusta eli ACTAa. Ja miksi ihmeessä? No, kyseessähän on virallisesti tosiaan väärentämisen vastainen kauppasopimus, mutta siihen liittyy myös piratismin vastaisia lausekkeita, ja ne erityisesti ovat herättäneet huolta länsimaissa. Kysehän on siitä, että ACTA-sopimus lukitsisi kaikkien länsimaiden tekijänoikeuslait nykyistä tiukemmalle tasolle niin kuin kansainvälisellä tasolla. Meillähän on jo kansainvälisiä sopimuksia, Bernin sopimus, TRIPS-sopimus, EU-direktiiviä löytyy, ja ne asettaa jo aika tiukat rajat sille, minkälaisia tekijänoikeuslakeja eri maissa voi olla, ja ACTA vielä lisää tiukentaisi sitä kehikkoa, sitä kansallista liikkumavaraa, eli vastaisuudessa olisi paljon vaikeampi enää lieventää tekijänoikeuslakeja. ACTA ei itsessään välttämättä länsimaissa niinkään aiheuta painetta kiristää lakeja, koska lait ovat niin hemmetin kireellä, mutta olisi vaikeampi lähteä sinne lieventämiseen suuntaan siinä vaiheessa, kun ihmiset tulee järkiinsä myös tuolla päättävissä tahoissa ja haluaa sitä lieventää. No, jos ACTA ei kiristä länsimaissa niinkään lainsäädäntöä, niin mistä siinä sitten on kyse? No, siinä on kyse siitä, että kun Yhdysvaltojen johdolla länsimaat vielä 90-luvun alussa saneli kehittyville maille tämän TRIPS-sopimuksen, joka koskee tekijänoikeuksia, patentteja, mallisuojaa ja muita immateriaalioikeuksia, niin silloin länsimaat pystyi sanelemaan tällaisen sopimuksen näiden kehittyvien maiden etujen vastaisesti. Mutta sen jälkeen maailman voimatasapaino on muuttunut. Maailman kauppajärjestö WTO:ssa enää Brasilia, Intia, Kiina, tällaiset maat eivät enää suostu immateriaalioikeuksien tiukennuksiin, koska se on niiden omien etujen vastaista, koska niillä ei ole niin hirveästi suojeltavaa henkistä omaisuutta. Sen sijaan niiden pitäisi saada paljon teknistä tietotaitoa kehittyäkseen ja lisätäkseen ihmisten hyvinvointia. Ja tähän nyt sitten tämän takia, kun immateriaalioikeuksien kiristyksiä ei enää WTO:ssa saanut läpi, niin kehitettiin tämä ACTA, jossa toisin kuin WTO:ssa ei ole mukana kehittyviä maita, ei ole minkäänlaisia avoimuussäädöksiä eikä yhteyksiä kansalaisjärjestöihin eikä muita. Ja sitten näiden samanmielisten länsimaiden kanssa pyritään sopimaan tällainen sopimus, joka sitten pakotetaan kaikille kehittyville maille. Tarkoituksena on tunkea niihin länsimaiden henkien omaisuus ilman mitään vastinetta ja samalla repiä mahdollisimman kova hinta kehitykselle tärkeästä teknisestä tietotaidosta. Ja kyse on myös ihmisten terveydestä. Länsimaat on häirinnyt kehitysmaiden välisiä geneeristen lääkkeiden kuljetuksia, vaikka ne lääkkeet on molemmat sekä lähteet että päämäärämaassa laillisia. Ja tässä on tämän takia siis tosiaankin Brasilia, Kiina, Intia, Meksiko esimerkiksi on selkeästi vastustaneet näitä neuvotteluja. Kyse on siis länsivaltojen keskeisistä kauppapoliittisista intresseistä, joka on aika iso juttu.
siinä mielessä, jos akta todella pystytään kaatamaan, niin se olisi todella suuri riemuvoitto kansalaisaktivismille länsimaiden kauppapoliittisista intresseistä, joka tarkoittaa sitä, että mahtaakohan niin nyt kuitenkin niin onnellisesti kuitenkaan käydä. No, The Economist ja lehti muun muassa jo ehti julistaa, että akta saattaa olla kaatumassa. Suuret talouslehdet sitä jo sanovat. Itä-Euroopan maissa muutamissa on pysäytetty tämä aktan ratifiointiprosessi. Eli siellä ei tätä sopimusta nyt toistaiseksi ainakaan panna täytäntöön, mutta voi olla, että kohta pannaan. Sitä ei vielä tiedä, miten se jatkuu. Mutta tosiaankin yli 2 miljoonaa ihmistä on allekirjoittanut kansainvälisen vetoomuksen. Nyt te olette täällä. Tänään järjestetään yli 200 paikkakunnalla Euroopassa tällaisia mielenilmaisuja. Ja välintään yksi mielenilmaisu on jokaisessa EU-maassa. Tämä on todella ennennäkemätöntä eurooppalaista kansalaisaktivismia, mitä tän ympärillä on tapahtunut. Ja tämä kyllä on nyt jonkinmoinen sosiaalisen median voittokulku tässä on. Kun miettii on se tämänkin mielenosoituksen järjestämistä, miten se on tullut, niin se on tullut siitä, että on ollut tietty pieni järjestäjäporukka, joka on tarjonnut tämän mahdollisuuden tuolla paikalle ja ihmiset on vastanneet siihen omasta tahdostaan ja löytänyt tämän homman ja kiitoksia siitä, että olette kaikki nyt täällä. Kävi aktalle. Taputtakaa itse. Eli kävi aktan kanssa, miten kävi, niin nyt on selkeää, että jos tämän Wikipedia sulki itsensä tänne sopalain takia ja muuta, niin selvästi pinnan alla kuplii. Kansalaisaktivismi on ilmassa ja tällä kertaa myös näiden kansalaisaktivistien puolella on suuryrityksiä eikä pelkästään vastustajan puolella, mikä tietysti näin kyynisesti sanoen lupaa jossain määrin hyvää meidän tavoitteille, koska nyt on Googlet ja Facebookit nyt sitten ja osittain samalla asialla tässä asiassa, ei toki kaikissa muissa. Mutta tosiaan kävi aktalle miten kävi, niin tämä on suuri voitto kansalaisaktivismille tämä päivä, 200 paikkakunnalla protesteja. Ja me toivomme, että akta kaatuu. Se on täysin turha sopimus, piratismin vastainen sopimus, joka ainoastaan lukitsee länsimaiden lainsäädännön yhä hankalampaan tilanteeseen ja on keino yrittää estää väistämätöntä rakennemuutosta viihdeteollisuudessa ja keino yrittää pakottaa länsimaat niiden etujen vastaiseen kauppasopimukseen. Eli stop akta! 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 Tämä asia toivottavasti menee nyt perille, että siellä on ihan hyvä mediahuomio, että on eilen saatu kyllä. Ja nyt tehdään niin, että jos sit niin kauan kun teillä riittää energiaa, niin voidaan täällä hengailla. Ja sitten saa tulla puhumaan mikrofoniin, jos on jotain tärkeää sanottavaa. Miten voidaan vaihdettaa tuolta rahasta? Ei, mitä on näin kohta? Hyvinvointia. Paljon. Tällainen ei ole tämmöistä mitään haluaa. Mitä on?